Seuraavaksi meillä olisi sitten vuorossa asiaa semmoisesta kuin in-housing. Sitten meille tulee kertomaan Emma Sturpakka, Avauksen toimitusjohtaja. Tervetuloa. Great response. Woo! Ei tarvi. Sorry Nigel, I was asked to speak Finnish today, which is very nervous for me because I haven't done a presentation in Finnish for more than 3 years, but here we go. Hope you enjoy. Tänään puhutaan in-housaamisesta, joka on mahtava sana. Materiaalit on enkuksi, niin voitte niitä seurata kuitenkin, ja Nigelkin ymmärtää ehkä, mistä puhutaan. Mun nimi on Emma Sturbakka, mä tuun Avaukselta, ja viimeiset 3,5 vuotta on asunut Ruotsissa. On Avauksen toimitusjohtaja, ja tänään tuun puhumaan siitä, miten in-housaaminen on yhä tärkeämpi strateginen tavoite, kun puhutaan markkinointikyvykkyyksistä ja tulevaisuuteen katsomisesta. Avauksesta ihan lyhyesti. Me yhdistetään data- ja teknologiatekeminen sekä data science että markkinointiteknologia puolella ja asiakaskokemuksen suunnittelu. Ja me puhutaan aiheesta nimellä Algorithmic Experiences. Tämä Algorithmic Experiences yrittää kuvastaa sitä, mitä me uskotaan, että tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Eli siirrytään kohti yhä enemmän algoritmisesti ohjattua asiakaskokemusta. Ja tarkoittaa sitä, että ennen kuin ollaan luotu uusia kyvykkyyksiä ja tyypillisesti kun mietitään, miten me voidaan saada maksimitehot irti meidän markkinoinnista, niin me otetaan oikeastaan liian lyhytkatsainen näkymä. Jos me mietitään tätä kuvaa, eli viimeisen 15 vuoden aikana yli 50% kaikista maailman suurimmista yrityksistä eivät, silloin maailman suurimmista yrityksistä, tänään niitä ei ole olemassa. Ja sit samalla mietitään sitä, että 90% maailman kaikesta datasta on luotu viimeisen 3 vuoden aikana. Ja mietitään omia markkinointikyvykkyyksiä, teknologioita, dataa, prosesseja ja asiakaskokemusta. Niin ollaanko me ihan varmoja siitä, että me pystytään kilpailemaan isojen globaalien jättiläisten kanssa? Kun katsotaan kilpailukenttää, niin ei pidä katsoa Suomessa tai edes Pohjoismaissa toimivia kilpailijoita, vaan se suuri uhka tulee Kiinasta, se tulee Jenkeistä. Ja Avauksella meidän niin kuin suurin visio ja missio liittyy tähän kuvaan. Miten me voidaan varmistaa, että eurooppalaiset yritykset pärjää tässä maailmankuvassa? Ihan lyhyesti, niin tyypillisesti ja ehkä niin kuin haastaisin kaikkia miettimään sitä, että kun ollaan luomassa future-proofed marketing capabilities, eli varmistetaan meidän tulevaisuutta, niin tähdetäänkö oikeastaan vaan tuohon niin kuin vähän enemmän kohdennetumpaan, vähän vähemmän wasteä, vähän parempaa asiakaskokemusta ja vähän vähemmän spämmiä. Is that really it? Vai pitäisikö tähdätä pikkasen pidemmälle ja miettiä, että mitä esimerkiksi isot globaalit jättiläiset tekee omalla datallaan? Minkälaisia asiakaskokemuksia ne luo? Ja tähän liittyy niin kuin tavallaan toi capability creation ja in-houseaaminen, koska in-houseaaminen on yksi tapa viedä kontrollia lähemmäs strategiaa ja yksi tapa mahdollistaa, että me voidaan käyttää sitä kaikkea omaa dataa sen asiakaskokemuksen hallintaan. Eli kun me Avauksella esimerkiksi katsotaan minkälaisia teknologioita, mutta myös minkälaista algoritmiikkaa, minkälaista datan käyttöä pitää olla, jotta voidaan kilpailla vaikka Googlen kanssa, sanotaanko pankki- tai vakuutusalulla. Tai miten voidaan kilpailla Amazonin kanssa retailissa. Niin nämä kysymykset ei liity ainoastaan siihen, että voidaanko tehdä pikkasen parempaa markkinointia, vaan se liittyy koko asiakaskokemukseen. Ja in-houseaamisesta ehkä sen verran kaikki oli samaa mieltä, että this is hot. Kaikki tutkimusdata osoittaa, että firmat fokusoi siihen, että luovat kyvykkyyksiä sisäisesti
ja erityisesti siirtää ohjelmallista mainontaa in-house-tekemiseen. Mutta tämä on itse asiassa jatko jo pidemmällä olevalle in-house-aamistrendille, eli kaikenlaiset markkinointikyvykkyykset viedään lähemmäs strategiaa. Miten esimerkiksi hallinnoidaan omaa markkinointiteknologiaa? Tai miten esimerkiksi käytetään omaa data science- tai asiakkuusanalytiikkakyvykkyyttä? Nämä on ihan yhtä lailla in-house-trendin takana. Eli ohjelmallinen ostaminen ei ole niinku tavallaan oma alueensa, vaan tässä ollaan puhumassa siitä, että miten voidaan varmistaa, että pärjätään pidemmässä juoksussa kilpailukentässä, joka on globaali. No, koska tänään ollaan IABn tilaisuudessa, niin käytin itse asiassa IABn erinomaista tutkimusdataa Jenkeistä, missä suurimmat syyt in-houseaamiselle lienee hyvin tutut ja ei mitenkään hirveän yllätykselliset. Parempi tehokkuus, parempi datan hallinta, parempi kohderyhmähallinta. Mutta nämä on tavallaan aika perustavanlaatuisia asioita. Tässä ei olla hakemassa sitä pidemmän aikaan kilpailukykyä, mitä mä haluaisin väittää, että kannattaisi. Ja jos mietitään sitä, että miten varmistetaan, että ei olla siinä 50% mikä yrityskentästä häipyy, kun globaalit jättiläiset tulee ja syö, niin mulla on tässä neljä eri teemaa, mitä mä haluaisin tuoda esille. Ja ensimmäinen on ihan tämmöinen niin kuin perusjuttu, eli kun me ruvetaan käyttämään omaa dataa, kun me ruvetaan käyttämään ohjelmallisesti ostettua mainontaa, niin voidaan päästä hyvin paljon parempiin ROI-lukuihin. Ja toki, jos me voidaan kilpailla siinä, että me voidaan käyttää enemmän rahaa mainontaan tai näkyvyyteen, niin sillä tulee varmasti olemaan siitä tulee olemaan kilpailuetua. Mutta se ei tavallaan riitä. Ja varsinkin kun puhutaan in-houseaamisesta, ikään kuin taking control over, joka mun mielestä on niin kuin parempi ehkä termi, niin yksi asia tulee niin kuin olemaan hirveän selkeä, ja se on AI ja machine learning. Ja siinä, missä aika usein puhutaan AI:sta ja machine learningista erityisesti, on tällainen yksittäisten helppojen päätösten tekeminen. Ja usein kun pyydetään konetta oppimaan tai konetta tekemään meidän puolesta päätöksiä, niin voidaan olla tosi paljon tehokkaampia. Ei vain ajankäytössä, mutta myös esimerkiksi resurssien käytössä, eli vaikka mediaspendin kanssa. Kun me ollaan maailmassa, missä myös brändimainonta esimerkiksi voi olla one-to-one ohjattua, eli voidaan tavallaan päättää, että kehen panostetaan, kuka on esimerkiksi brändimarkkinoinnin paras kohderyhmä versus enemmän tämmöinen sales activation mainonta, niin algoritmiikka tulee auttamaan meitä ohjaamaan markkinointiresursseja ja allokoimaan niitä paljon tehokkaammin. Esimerkiksi tuossa viimeisessä bullet pointissa, jos me tiedetään joka ikiselle asiakkaalle ja prospektille, onko tämä henkilö, jolle pitää myydä, onko tämä henkilö, jolle ei pidä myydä, vaan ehkä enemmän varmistaa, että ovat tyytyväisiä tai ratkaistaan joku ongelma, mikä on päällä, tai onko tämä asiakas, jota vaan pitää varmistaa, että se pysyy meidän kanssa. Ja jos me voidaan ohjata ohjelmallisesti mainontaa tämän perusteella, niin se tarkoittaa sitä, että toki käytetään vähemmän ikään kuin spämmirahaa ja enemmän lojalisoivaa ja asiakaskokemusta nostettavaa, mutta myös sitä, että brändin markkinointi muuttuu yhä enemmän personoidummaksi. Ja kun me voidaan sen lisäksi käyttää AI:ta siinä, että me tiedetään, minkälainen viestintä esimerkiksi toimii jollekin tietylle henkilölle paremmin, niin tuottavuus siinä tekemisessä tietenkin nousee rajusti. Esimerkiksi yhdessä ruotsalaisessa isossa telkossa, kun ollaan luomassa tällaista algoritmiikkaa, joka jokaiselle henkilölle laskee, mikä on keskipitkän aikavälin
asiakaskannattavuuden maksimoiva strategia, eli sell, serve or retain, ja ohjataan mediaostoja DMP:n kautta, niin vaikutus asiakaskannan kehitykseen on tietenkin erittäin hyvä. Tämä on keissi, joka on ehkä simppelimmästä päästä, jonka kuulin pari vuotta sitten yhdessä Adoben summitissa. Ja tämä on hyvin simppeli keissi, mutta mun mielestä tuo esille tuon käyttäytymisdatan ja kontekstin merkityksen tässä machine learning-ympäristössä. Lenovo, jolla on globaali e-commerce-platta, myyvät tietokoneita ja tilpehööriä verkossa. Mielettömän iso globaali retargetointibudjetti ja tietenkin kaikenlaista optimointia tehty siinä retargetoinnissa, jotta maksimoidaan tulokset. Kun ne rupesi poimimaan ne kaikki clickstream-datat omaan data lakeen, loivat siihen oman machine learning-algoritmin ja rupesi seuraamaan, että minkälaista klikkikäyttäytymistä pitää olla, jotta kannattaa tehdä retargetointia, niin pystyivät madaltamaan mediabudjettia yhteen, siis 3% edellisestä budjetista samoilla myyntituloksilla. Tämä on tosi simplistinen, pokkityyppinen kokeilu. Mutta jos me päästään tämän tyyppisiin kannattavuus- tai tehokkuusparannuksiin, niin machine learning ja AI tavallaan päätöksen tekijänä meidän puolesta on erittäin, erittäin tärkeä. Ja tätä pointtia jatkaakseni, niin kun ollaan maailmassa, missä oppivat järjestelmät, eli AI, voivat tehdä päätöksiä meidän puolesta, meillä ei ole varaa jättää dataa minnekään muualle kuin omaan hallintaan, jolloin tämä taking control ja in-house-osaaminen kasvaa merkityksessä entuudestaan. Sitten on kaikenlaista fiksua small brain -analytiikkaa, eli se, että kun automaattisesti käpätään vaikka näyttöjä, tai kun automaattisesti päätetään, kenellä pitää retargetoida, tai automaattisesti mietitään ajankohtia tai bidauksia, käytetään erilaisia fiksuja niin kuin yksittäisen alueen machine learning-algoritmeja sen optimoimiseksi. Se on toki hyvä asia. Mutta jotta me saadaan täysvoima tuosta kaikesta datasta ja kaikesta, mitä me tiedetään meidän asiakkaista, niin pitää suhtautua dataan vielä kunnianhimoisemmin. Onko teidän firmoissa, esimerkiksi teidän Advanced Analytics tai Data Science-tiimi, aidosti kiinni kaikessa käyttäytymisdatassa, mitä teidän asiakkaista on saatavilla? Väittäisin, että tyypillisin ongelma on se, että asiakkuusanalytiikassa, jos sitä tehdään kunnianhimoisesti, katsotaan kuitenkin vain takapeiliin, eikä esimerkiksi seurata klikkejä tai muuta käyttäytymisdataa verkosta reaaliajassa. Ja jos näin ei tehdä, niin annetaan myös pois tosi suuri ohjausvoima, kun tulee ostettuun mainontaan. Eli asioiden niin kuin isommassa kuvassa, niin tässä ei ole kyse siitä, että voidaanko saada pikkasen tehokkaampaa markkinointia aikaiseksi, vaan tässä ollaan luomassa kyvykkyyksiä tulevaisuutta varten. Ja niitä strategisia kyvykkyyksiä ei tietenkään haluta jättää teknologia- tai partneriverkostoon, vaan omistaa itse. No sitten kun ollaan päätetty, että näin pitää tehdä ja datat pitää saada yhteen ja pitää ruveta käyttämään kaikenlaisia digitaalisia pintoja ikään kuin omnikanavaisen asiakaskokemuksen tuottamiseen, niin jos ei ole tähän saakka päätetty tuoda asioita lähemmäs omaa sydäntä ja omaa toimistoa, niin viimeistään siinä vaiheessa, kun yritetään tehdä omnikanavaista asiakaskokemusta kaikissa kanavissa, niin huomataan, että jos on kaikilla kanavilla omat vendorit tai omat toimistopartnerit, niin ollaan aikamoisessa pulassa. Eli tämä on niin kompleksi maailma saada yhteen esimerkiksi kaikki omat ostetut
ja tota, second party tekemiset, että jos me ollaan maailmassa, missä ei ole itseohjattua toimintaa, niin se kaatuu useimmiten omaan mahdottomuuteensa. Eli tämäkin on syy inha-osaamiselle. Jos me halutaan ohjata kaikkea tekemistä meidän omilla algoritmeilla, mitä tietenkin strategisesti pitäisi haluta, niin se, että ohjaa tiettyjä päätöksiä tai suunnittelua ulos omasta toimisto- tai omasta markkinointitiimistään esimerkiksi toimistopuolelle, niin silloin ei pääse näiden tota, kyvykkyyksien perässä juoksemaan. Eli tyypillisesti yksi inhouseaamisen iso draivaava tarve on se, että tämän kompleksisen maailman hallinta on vain mahdotonta, jos ei hoideta sitä sisäisesti. Ja tämä ei koske ainoastaan ohjelmallista mediaostamista, vaan koko omnikanavainen asiakaskokemus on kyseessä. Ja nämä kanavasiilot, mitkä harvinaisen monessa organisaatiossa ainakin me nähdään, jaksaa ainakin yllättää mua. Eli budjetteja, tiimejä, tekemistä on ajateltu edelleenkin erilaisissa kanavasiiloissa. Ja tyypillisesti DMP:n mukaantulo on semmoinen, joka ikään kuin räjäyttää nämä siilot. Sen jälkeen voi ruveta miettimään, että mitkä alueet esimerkiksi tuodaan yhteen ja mitä KPI:tä kohti juostaan. Viimeinen syy, miksi inha-osaaminen tyypillisesti on strategisesti järkevää, on se, että tekniset ja analyyttiset vaatimukset markkinoinnin tekijöille kasvaa koko ajan. Puhutaan tästä math men versus mad men maailmasta. Ja koska ollaan luomassa pitkäaikaista strategista kyvykkyyttä, se on hirveän vaikea tehdä mallissa, missä sulle on allokoitu jonkun markkinointitekijän muutamia tunteja viikossa. Mä tiedän sen itse, kun me ollaan semmoisissa projekteissa meidän asiakkaiden kanssa, missä on joku tietty prosenttiosuus sun viikosta tai kuukaudesta. Sillä ei saa sijoitettua ja panostettua sen verran oppimiseen, ymmärtämiseen, uusien asioiden keksimiseen. Eli inhouseaaminen on myös vastaus sille, kuinka varmistetaan, että kyvykkyys kehittyy yli ajan. Tämä maailma liikkuu niin nopeasti, että jos ei me pysytä koko ajan mukana ja valppaana, niin kehitys saattaa juosta meidän ohi. Toinen syy, miksi tämä on tärkeää, on myös brändin ohjaaminen yli ajan. Eli jos me ollaan kanavasiiloissa tai jos me ollaan ohjaamassa esimerkiksi AI:lla tai machine learningilla asiakaskokemusta vain tietyissä alueissa, tyypillisesti brändi versus sales activation, niin asiakaskokemus ja kumulatiivinen brändiarvo ei tule kasvamaan yli ajan. Eli silloin ollaan just tässä hienoa mainontaa, brändin luontia jossain telkkarissa tai isoissa mediapinnoissa ja hyvin taktista myyntiaktivointia, asiakkaita häiritsevää mainontaa, spämmiä melkeinpä vaikka digikanavissa. Ja se ei tietenkään ole malli, mihin me halutaan. Ja tämä kaikki ei siis tarkoita tietenkään sitä, että kaikkea pitää tehdä itse. Me nähdään tosi paljon nyt markkinassa uuden tyyppisiä markkinointitoimistotoimijoita. Erityisesti Ruotsissa on syntynyt tällaisia in-housing bureau-tyyppisiä toimijoita. Eli sen sijaan, että sanotaan, että hei, tuokaa kaikki in-house, sanotaan, että hei, me tullaan teille ja tehdään se teillä in-house. Nähdään paljon resurssien swappaamista, eli tuodaan markkinointitoimisto tyyppistä tekemistä, olkoon se sitten ohjelmallista ostamista tai sitten enemmän sisältö- tai markkinointiteknologia puolta, mutta tuodaan se kotiin. Käytetään esimerkiksi brändien omia teknologioita, neuvotellaan omat sopimukset medioiden kanssa ja tehdään sitä yhdessä, koska se talenttiongelma on yksi isoimmista haasteita, mitä inha-osaamiseen tulee. Eli jos on vaikeaa saada ja pitää talenttia toimistopuolella, niin se on vielä vaikeampaa brändeillä.
tuon lisäksi niin tietenkin muita syitä, miksi in-house-osaamista tehdään, mutta tyypillisesti nämä, mitkä näkee ikään kuin argumentoinnissa, ei mielestäni ehkä ole niitä, mistä kannattaisi puhua, jos sisäisesti haluaa tätä muutosta edistää. Mä olisin lopettaa tämmöiseen viimeiseen ajatukseen tästä in-house-osaamistematiikasta. Eli nähdään, että se on melko lailla varma asia, että jos haluaa rakentaa strategisesti markkinointi- ja asiakashallintakyvykkyyksiä for the long term, niin in-house-osaaminen on yksi keino varmistaa, että näin tosiaan tapahtuu. Resurssit voi tulla sitten ulkoa tai olla omalla palkkalistalla. Mut ehkä se suurin asia, mikä pitää olla mielessä, kun tälle polulle lähtee, on se, että kun in-house-osaamispolulle lähtee, niin oma johtaminen on keskiössä. Yhtäkkiä ei voi syyttää ketään muuta huonosti toimivasta markkinointistrategiasta tai huonosti toimivasta eksekuutiosta. Kun katsotaan taas tätä IAB:n tutkimusta, niin nähdään itse asiassa, että ne asiat, mitkä halutaan, että partneri hoitaa tai halutaan hoitaa in-house, ne ei ole hirveän helppo sanoa, että mikä olisi tavallaan se luontevin osa tuoda sisälle. Esimerkiksi strategiset päätökset, joo, muutama niistä tärkeimmistä, mutta niitäkin halutaan tavallaan edelleen jättää partnereille. Kun tulee sopimusten neuvotteluun ja erilaisten vendoriyhteyksien pitämiseen, niin sekin on tavallaan vähän sekä että. Itse ohjelmallinen ostaminen esimerkiksi tässä tapauksessa on sitä, mitä nähdään, että ehkä joku partneri voi jatkossakin hoitaa, eli ei tarvitse sitä tuoda in-house. Mutta taas kaikki teknologiaan, algoritmiikkaan, datanhallintaan liittyvät osaamisalueet on niitä, missä myös on aika paljon hajontaa. Eli mitä silloin itse asiassa tuodaan in-house ja mitä jätetään partnerille? Saattaa olla aika erilaista riippuen, minkälainen toimija on ja minkälaisia kyvykkyyksiä jo tänä päivänä on. Eli jos oman in-house-ohjelmallisen ostamisen tiimin luo, niin edelleen kannattaa todennäköisesti olla joku siellä hoitamassa niitä asioita, mitä ei itse osaa tai kyllä. Johtamiseen vielä yksi tai oikeastaan pari pointtia. Tyypillisesti fokus tämmöisessä in-house-osaamisen omien kyvykkyyksien luomisprojektissa menee tosi paljon rakentamiseen. Halutaan kaikki parhaimmat teknologiat. Vuosi menee siihen, kun laitetaan DMP-paikoille. Rakennetaan ehkä omia algoritmeja tai rakennetaan ehkä uusia strategioita. Ja ollaan hirveän ylpeitä siitä, että kohta meillä on se Ferrari siellä, ja sitten me ajetaan sillä. Mutta valitettavan usein se homma jää tavallaan puolitiehen. Eli me kutsutaan sitä Ferrari in the garage syndrome. Hirveästi mennyt investointeja, tyypillisesti teknologiaan, analytiikkaan, datan keruuseen ja konsultteihin, mutta mitään ei tule ulos. Eli mikään markkinointiorganisaatio ikinä ei ole feilannut siksi, että olisi ollut väärät tekit tai väärä analytiikka tai väärä partneriverkosto tai väärät kompetenssit, vaan se suurin riski on aina ikään kuin hyvän strategian ja hyvän johtamisen varmistamisessa. Ja tähän jätän mun puheenvuoron ja nyt taitaa olla paneelin aika. Kiitos Emma. Mulla oli tuossa itse asiassa yksi kysymys vielä ennen paneelia ja saattaa tulla myös paneelissakin esiin, mutta jos tuolla nyt on joku toimija, joka tällä hetkellä just miettii, että pitäisikö näitä niin kuin markkinoinnin toimenpiteitä lähteä tuomaan enemmän sisään, niin mitkä on sun mielestä niin kuin tärkeimmät pointit, että mistä lähtee liikkeelle, mitä pitäisi lähteä tekemään ensin? No ehkä toi mun vikapointti on se,
mitä ainakin haastaisin firmoja miettimään vähän tarkemmin. Eli hirveän helposti siitä tulee tavallaan teknologia- tai prosessikysymys, kun itse asiassa pitäisi miettiä enemmän strategiaa, ohjausta, johtamista. Erittäin hyvä pointti. Kiitos.